Pona pona lissina serenassa. Tiritompa, sykkii sydämessä näin. Ai, on se vaan ihanaa justiin tämä kevätaika. Kyllä, kun justiin linnut laulaa ja siitepölyt leijailee ja tuoksuu, niin heti huomaa justiin, miten alkaa mahla valumaan vähän tämmöiseen vanhempaakin runkoon. Ajattelinkin tässä justiin hetken kuluttua, että lähden justiin tuonne raittiiseen ulkoilmaan käyskentelemään ja haistelemaan justiin vähän näitä kevään tuoksuja ja tiirailemaan justiin näitä tilhiä. Kyllä. No niin, oikein hyvää viikonloppua rakkaat ihmiset sinne kotikatsomoihin ja justiin vietetään oikein ihanaa kevätviikonloppua ja nyt kun ei Eukko kuulemassa, niin uskalla ehkä tähän loppuun vielä sanoa erityisesti justiin niin pusi kaikille tytteleille. Kauheeta, mitäs. No niin, sillä tapaa. Ei paralla. Kissinirrikin tuli siihen. Oi kauheet. Niin se kevät vaan on.